Hän tanssii Charlestonia, veikeä hymy silmissään. Kasvot hehkuvat onnea. Mies katsoo häntä, 20-luvun pariisitarta, ja rakastaa. Sota on ohi, on voiton suudelman aika. Eiffeltornin juurella väsynyt mies, sotilas, suutelee rakkaintaan Pariisin taivaan alla ja katsoo kohti huomista. Metro nyt kähtää liikkeelle. Nuoret näkevät vain toisensa. Huulet kohtaavat. Ovet aukeavat ja sulkeutuvat. Ihmisiä astuu sisään ja astuu ulos. Suudelma jatkuu yhä. Ja tulevaisuus odottaa 2000-luvun Pariisissa. Vanha mies pitää kädessä kuvaa, silittää hellästi ja muistaa, eikä haluakaan ikinä unohtaa. Ja Notre Dame soittaa kellojaan. Miehen aika on pysähtynyt eiliseen.